No kyllä sitä tässä vaiheessa jännityksellä odotetaan, että me ollaan vuosi valmisteltu ja tuota, tosi kiva tapahtuma on tulossa ja nyt alkaa odottamaan jo sitä päivää, että päästään tiputtamaan avauskiekko. Että ollaan valittu vapaaehtoisia ja tehty hallin kanssa valmisteluja ja tietysti Suomen joukkue leirittänyt tässä kauden mittaan, että tota, tosi innolla odotan kyllä huhtikuuta. Kun puhutaan naisten MM-kilpailusta, kuinka isosta happeningistä on kysymys? No kyllä se iso tapahtuma on, että meillä on historialliset kisat tänä vuonna jo sen takia, että ensimmäistä kertaa koskaan 10 joukkuetta pelaa A-sarjatasolla. Sitä kautta tietysti osallistujamäärä on isompi kuin koskaan aikaisemmin. Meillä on siinä kisatapahtumassa yhteensä 9 pelipäivää ja 29 ottelua, jotka pelataan kaikki tässä Metro-areenan molemmilla kahdella jäällä. Ja kyllä me uskotaan, että me semmoinen 80-100,000 ihmistä saadaan niiden 9 pelipäivän aikana tänne Metro-areenan katsomoihin kulkemaan. Tuommoinen kansainvälinen tapahtuma on myöskin valtava boosti, mediabuusti ja urheilullinen boosti suomalaiselle naisjääkiekolle. No kyllä, mä uskon näin, että meillä jollain tavalla viime vuonna jo se hyvä boosti lähti käyntiin, että naisleijonien menestys olympian jäällä. Meillä parhaimmillaan oli 1,1 miljoonaa katsojaa USA-peliä, jotka seurasi sitä kotikatsomoista. Ja Yle, televisio ja kaikki Suomen pelit näistäkin kisoista, joten mä uskon, että ne 100,000, jotka pääsee paikan päälle halliin, niin heitä on vielä toinen mokoma ainakin enemmän sitten peleissä siellä katsomon ruudun toisella puolella. Jos puhutaan vähän yleisesti suomalaisesta naisjääkiekosta, missä oikein mennään nyt keväällä 2019? No meillä on ehkä, tai eikä ehkäkään vaan, on tehty tietysti pitkään töitä, että niin kuin jos katsoo koko sitä naiskiekon historiaa, niin ne olympialaiset 98 oli iso juttu. Ja tietysti nyt ollaan Espoossa, niin viime kerran kotikisat pelattiin 99 tässä samassa hallissa. Ja nyt 20 vuotta sitten jollain tavalla se asetelma kansainvälisesti kilpailu on totta kai koventunut. Ne olympialaiset on tuonut sen ja nyt 10 joukkuetta vuonna 2022 myös Pekingissä niin tekee sen, että yhä useampi maa laittaa sen naisten ohjelman pystyy ja haluaa tavoitella niitä olympiamitaleita. Mutta kyllä myös Suomi on siinä kilpailussa mukana, että se viime vuonna meidän saama tuota ministeriön apuraha, millä tytöt on päässyt harjoittelemaan, valmistautumaan tähän kauteen, niin tuo sitä meidänkin mahdollisuutta paremmaksi haastaa sitä kärkeä sitten urheilullisesti. Jos verrataan naisten SM-liigaa miesten vastaamaan, niin ollaan ainakin taloudellisesti aika lailla kaukana. Mitenkä tätä käppiä voitaisiin lyhentää? No se on se, mikä meilläkin on varmasti ollut tai on mun työpöydällä, että tänä vuonna selkeä painopiste on ollut nuo kisat ja sen hyödyntäminen naisleijonien näkyvyyteen ja uskon, että ensi vuonna se kotimaisen liigan ja seurojen hyvinvointi ja sitä kautta se pelaajien mahdollisuus harjoitella ja urheilla ja pelata paremmin myös kotimaassa, niin on ihan ehdoton juttu siihen, että me myös siinä kansainvälisessä kilpailussa pärjätään jatkossa paremmin, mutta se sun kysymys, mitkä ne keinot on, niin ei ole helppo ratkaisu, että kyllä me tarvitaan apua siihen, tarvitaan ne miesten liigajoukkueet mukaan ja niin, että me yhdessä jääkiekkona uskotaan, että pystytään tekemään siitä naislätkästä kiinnostavampi tuote.